niin, morjesta, morjesta ja perjantai. Joo, runnari, tässä tulee kans väliaika. Tämmös boost ja joulua kohti ollaan menossa ja maksimista 50. Mäkin teen tämmösen väliaika. Tämmösen näytön tähän väliin. Otetaan nyt 100 kilolla. Ykkönen vaikka. Siinä on 10. Sitten on nämä 20. Ja sitten tuolla on 10. Eli 100 kiloa. Perjantaita.